Eli jos me katsotaan tätä älykkäät IoT-järjestelmät sisältöä ja ajoitusta tälle syksyn 2018 toteutukselle, niin Moodlesta kun katsoo, niin tässä näkee aluksi tämmöisen karkean jaon, joka on näitä välilehtiä, ja sitten tuommoisen jaon aiheet ykkösestä seiskaan, mikä on ollut silloin, kun on tavallaan tehty se markkinointiesite, että tämmöistä voidaan käsitellä. Ja sitten mä olen tehnyt tuohon alle ajoitustaulukon. Ajoitustaulukko, täällä näkyy päivämäärät ja aiheet. Aiheet on semmoisia, kun ne on tuossa erittelyssä, noin tuossa yläpuolella ne aiheet, ja sitten on pudotettu tähän allakkain, ja sen jälkeen mietitty, että käytännössä milloin voidaan mikäkin osuus toteuttaa. Ja tähän toteutusaikatauluun vaikuttaa se, että milloin on nuo laboratoriolähikerrat. Ja laboratoriolähikerrat on täällä HAMKissa Riihimäellä. Ja ne on tarkoituksella valittu viikonloput, milloin meillä on muitakin opiskelijoita. Meidän kaikki aikuistoteutukset on nykyään sellaisia, että meillä on kerran kuukaudessa lähikerta, perjantai-ilta ja lauantai koko päivä. Ja sitten sen ulkopuolella on etätunteja. Ja tämä on nyt just samanlainen toteutus kuin muillakin meidän aikuisryhmillä. Käytännössä tämä täytyy tehdä näin, koska silloin tämä takaa sen, että perjantaina saadaan, kun te tulette paikalle, niin siinä taitaa olla ruokailu ja sitten on kahvi. Ja lauantaina on kahvi ja lounas ja taitaa iltapäivällä vielä olla kahvi. Et jos me tultaisiin jonain muuna iltana tai viikonloppuna tekemään näitä lähikertoja, niin täällä ei olisi mitään palveluita. Sitten lähikertojen toteutukseen vaikuttaa pikkasen tähän ajatukseen se, että milloin tulee kollegani Petteri Mäkelä Seinäjoelta pitämään yhdet harjoitukset ja milloin tulee kollegani Kari Naakka tuolta Tampereelta pitämään yhden oikeastaan demonstraation. Nämä tässä kollegat tulee sieltä sen takia, meillä sanotaanko niin, että toi opetus- ja kulttuuriministeriö painostaa meitä tekemään verkostoituneita toteutuksia. Ylemmällä taholla on semmoinen juhlava ajatus, että ammattikorkeakoulujen pitäisi tehdä enemmän yhdessä, ja sitten meitä tietyllä tavalla kannustetaan tekemään tämmöisiä toteutuksia, missä me käytämme opettajien ristiin. Tässä me nyt sitten testataan yhtä sellaista, että miten tämä käytännössä toimii. Hyvin pienet osuudet nämä kollegat täällä tekee, mutta me testataan niitä käytäntöjä, että miten se kollega sieltä allokoidaan tähän kurssille ja niin edelleen. Onko tästä aikataulusta ja suoritusjärjestyksestä jotain kysyttävää? Joo, itse asiassa tuo ensimmäinen lähikerta, niin oliko se, että perjantaina on ja sitten onko lauantaina 22. päivä? Joo, se oli vähän hassu, että siellä on jossain alempana. Mä en oikein pääsi silloin lauantaina, kun vaimon työreissulla. Ja miten nämä tämmöiset, että kun ei välttämättä pääse. Perjantaina enkä lauantaina. Joo, tuossa niin. Joku kysyi sitä sähköpostissa, ja sähköpostiin mä sitten vastasin, että sille ei voi mitään suorittaminen, voisi olla vaikeaa. Mutta kyllähän me voidaan siihen kehittää joku korvaava tehtävä. Mutta tämähän on rakennettu tietysti sillä tavalla, että tämä on näiden Internet of Things, eli Things, eli laitteet liittyvät niin kuin internettiin ja erilaisiin palveluihin. Ja sitten tässä erilaisten laitteiden kanssa tässä on tarkoitus niin kuin askarrella, että ennen tuota lähikertaa harjoitellaan sitä, että miten sellaista laitetta ohjelmoidaan ja käsitellään, ja sitten se viikonloppu tavallaan puuhastellaan niiden laitteiden kanssa. Joo, onko tuosta 20. Harjoitustyö myös liittyy sitten tietysti niin siihen laitteiden kanssa puuhasteluun. Toi 22. päivän on sitten tarkempaa tietoa, että mikä sen sisältö, koska mulla on itsellä noita Arduino-monita jonkun verran. Joo. Siis pelannut noiden kanssa, niin... No se pelastaa tämän tilanteen, että siinä nimenomaan oletus on, että ihmiset eivät ole tehneet tämmöisessä laboratorioympäristössä eikä tuommoisen mikroohjain tietokoneen kanssa oikeastaan yhtään mitään. Ja silloin se harjoitus silloin 22.9. on aika lailla se, että pannaan järjestelmät toimimaan ja kokeillaan siinä, että me saadaan liitettyä ne johonkin ja se laitteisto toimii. Niin silloin jää käsitys siitä, että kuinka helppoa tai vaikeaa tämmöisen laitteen liittäminen on.
Ja sen siihen perusteella voisit suunnitella sitä harjoitustyötä. Ja silloin kun mä pidän tätä esimerkiksi aikuisopiskelijoille vastaavaa sisältöä tietotekniikasta tutkintoon suorittaville, niin siinä lähes kaikki ryhmät taisi ottaa semmoisen kortin niin sit itselleen mukaan ja tehdä sit eri tavalla, että yksi tekee ja toiset ohjelmoi ja yksi kokeilee sitä. Eli yksi vei sen kortin ja muiden kanssa pikkasen niin ristiin ohjelmoidaan tai kehitetään ideaa tai muuta. Ja sitten ryhmä tavallaan, sit tavallaan teki sen labrassa demotun laitteen päälle sitä harjoitustyötään. Nyt tässä viime kerralla, sit kun tämä oli tämä älykkäät IoT-järjestelmät, eli teidän kaltaiselle porukalle, niin kyllä niitä laitteiden kanssa puhasteltiin vain näissä meidän laboratorioissa. Ja sitten se harjoitus oli sellainen, että kun tiedettiin, mitä on toteutettavissa, niin sitten suunniteltiin sillä perusteella, ja sitten ne testaukset, mitä testattiin, niin tehtiin näissä lähikertojen aikana. Mutta jos jättää lähikerran tekemättä, niin sitten ei voi mennä niinku sellaiseen ryhmään oikeastaan mukaan, joka tekee sen harjoitustyön perustuen siihen lähikerralla. Joo, mulla on siihen liittyen myöskin kommentti. Ensin sitä lähikerrasta, niin pitääkö sitä niin tehdä vaikka joku, kun mä voin itse rakentaa, kun mulla on noita palikoita löytyy itseltä, ja vähän se niiden kanssa on, niin sillä että tekee vaikka joku dokumentti, missä on, että mä rakentelin tämmöisen. Sopii. Se on aika hyvä korvaava tehtävä. Sitten toinen, se harjoitustyöhomma, niin on aikoinaan HAMKilla verkko-opiskelun opiskellut, ja sitten on muissakin tämmöisissä verkko-opiskeluympäristössä ollut, ja nämä ryhmätyöt. HAMKin osalta oli se hyvä, että meillä oli kaikki suurin piirtein samalta paikkakunnalta täältä Pirkanmaan alueelta, mutta käytännössä mä oon huomannut, että mä teen mieluummin yksin sen harjoitustyön, vaikka vähän isommankin, koska siinä on aika usein on aikatauluongelmat, ja sitten siinä on se työn jakamis, että miten se jakaa tasan ja muuta, niin siinä on aina vähän tulee, että tulee sitä ongelmaa, että mielellään tekisin sen ihan itsenäisesti sen harjoitustyön myöskin. Joo, kyllä se varmaan, en mä tiedä, onko tässä nyt erityisesti mitään sitä vastaan. Joo, siis sanotaan, että meidän noille päiväopiskelijoille niin tavallaan tietetään näitä tällaisia erilaisia harjoitustöitä, nimenomaan vaaditaan, että siinä tehdään tämmöinen tiimi, joka sitä toteuttaa ja jaetaan tehtäviä, koska työelämä toimii sillä tavalla. Mutta sitten jos on ihminen, joka on työelämässä ja tekee sitä töikseen erilaisessa työyhteisössä töitä, niin ei sitä työyhteisöä enää tarvitse harjoitella. Jos mä oon kaksi vuotta tehnyt tiimeissä, tehnyt töitä, niin mun ei tarvitse sitä tiimityötä enää harjoitella. Niin mä luulen, joo. Kyllä se tässä sopii, että et sen tekee yksinkin. Jees. Onko muuta vielä? Sä olit siitä kertomassa, että jos ei pääse tuohon ensimmäiselle lähikerralle, niin miten sitten se noi menee noi ryhmätyöt ja harjoitustyöt ja muut? Kyllähän me tehdään semmoisia harjoituksia noilla muilla kerroilla, mitkä ei vaadi tavallaan ihan siis sitä, että on todellakin ollut siinä viikonlopussa mukana. Mutta se harjoitustyöhän perustuu siihen, että siinä ryhmässä on opeteltu pikkasen, että miten se laite toimii, ja sen perusteella osataan arvioida, että mikä olisi niinku toteutettavissa. Niin siitä harjoitustyöstä tulee konkreettisempi, jos se perustuu siihen, mitä on harjoiteltu labrassa. Mutta katsotaan sitä tuossa pikkasen lähempänä. Kyllä viimeksi mä tarjosin sellaisen vaihtoehdon, että harjoitustyön voi tehdä myös niin, että se on tämmöinen enemmänkin niinku toteutettavuus- ja bisnesanalyysi. Eli tehdään liiketoimintasuunnitelma tähän Internet of Things-ympäristöön, mutta sen pitää olla realistinen. Ja sitten se liiketoimintasuunnitelma pitää olla niinku, tavallaan tehty niin, että siellä oikeasti lasketaan, että mitkä ne tuotot ja kustannukset ja oletettu asiakaskunta ja niin edelleen. Ja mä en niinku ohjaa sitä liiketoimintasuunnitelman tekemistä, että se on sitten niinku se, mitä te olette jossain muissa opintojen moduuleissa tai jossain niin kuin käsitelleet liiketoimintasuunnitelmasta, niin sen kaavan mukaan tavallaan voi tehdä harjoitustyö, joka sit on sen sijasta, että tekisi tällaisen täysin teknisen harjoitustyön. Ja nämä teknisetkin harjoitustyöt todennäköisesti perustuu sit suurin osa siihen, että me käytetään IBM:n
sellaista IBM Cloud-ympäristöä, eli Bluemix-ympäristön nimellä teknisesti kulkee siellä IBM puolella. Ja siinä on semmoinen Watson-järjestelmä, tekoälytuote, tai Watson, no joo, IBM soveltaa sitä Watsonia kaikkeen. Ja siellä on tämmöinen Internet of Things-osuus, ja sitten sinne Watson IoT:n päälle me tehdään erilaisia harjoitteita. Ja siitä tulee palautettavia tehtäviä. Tavallaan kyllä se niille, jotka valitsee niin kuin tehtäväksi, että okei, he nyt vaan tutustuu tässä, että mikä tämä voisi olla bisneksenä, ja eikä niinkään tekniikkana. Niin tavallaan kyllä se suoritukseen riittää, että tekee ne harjoitukset, mitkä käsitellään tässä etätunneilla, ja sitten tekee sen harjoitustyön vaikka siitä liiketoimintasuunnitelman. Mutta silloin, jos on vielä ne viikonlopun sitten pois, niin täytyy tietysti sen viikonloppuun keksiä joku korvaava tehtävä. Helpoiten pääsee tietysti suorituksesta, kun tekee tästä semmoisen teknisen, eli just niitä asioita tehdään, mitä harjoitellaan siellä viikonlopun aikana. Onko nyt sitten vielä kysyttävää suorittamisesta? No, suorittamisesta sen verran myös, että suorituksesta tallentuu, tuolla on tehtäviä. Just ennen tämän kerran alkua klikkailin sinne, että milloin mikäkin tehtävä aukeaa ja milloin se pitää palauttaa. Se on tietysti arvio siitä, että missä aikataulussa edetään. Tämäkin voi pikkasen vaihdella tämä päivämäärät, nämä tarkat päivämäärät. Katsotaan, miten me aina ehditään, mutta suurin piirtein tuon mukaan. Mutta lähes joka kerrasta ajaa jonkunnäköinen pieni jälki. Eli joko tunnilla askarrellaan ja siitä pitää palauttaa jotain ruutukaappauksia tai jotain, tai sitten jää tehtävä, josta pitää palauttaa ratkaisu. Tyypillisesti ne ratkaisut on sellaisia, että se ohjelmointiympäristö on jonkunlainen graafinen, mihin piirrellään kaavioita ja niin edelleen, niin siitä ruutukaappaus on se hyvä palautus. Ei mitään, mä en tavallaan niin kuin halua koodinpätkiä ja ajettavaksi niitä koodinpätkiä jossain kummallisessa ympäristössä. Et ruutukauppaus on ihan hyvä esimerkki siitä, että mitä on tehty. Se on nopea palauttaa ja nopea tarkistaa. Vieläkö suorittamisesta? Eli siis joka lähikerrasta suurin piirtein jää jonkunlainen jälki, ja näistä jäljistä kertyy sitten se kokonaispistemäärä, ja lopussa sitten kyllä se nyt niin menee, että ne, jotka on harjoituksia tehnyt eniten, niin tyypillisesti tekee hyvän harjoitustyönkin, ja vähän tästä annan sitten arvioinnin ykkösestä vitoseen. Tähän arvioidaan, tämä ei ole pelkästään niin kuin suoritettu, koska tämä on, voidaan käyttää tutkintoon sisältyvänä opintoina. Onko nyt vielä suorittamisesta kysyttävää? No sen verran sitten iltojen ajoituksesta, että jos meillä on tällaisia 4 tunnin sessioita, niin pikkusen riippuen siitä, että minkälaista työskentely on, niin pidetään tietysti taukoja. Ja jos se on enemmän sellaista, askarrellaan jollain ympäristöllä yhdessä, ja täältä saa aina välillä vinkkejä, ja te teette jossain ohjelmointiympäristössä tai jossain, niin silloin varmaan menee niin, että siinä puolivälissä on yksi tauko. Jos tämä ilta taas olisi semmoinen, että mä täältä papatan tulemaan jostain aiheesta niin kuin tämmöistä luentotyyppistä asiaa, niin sitten varmaan 45 minuutin päästä on 10 minuutin hyppelytauko. Et katsotaan nyt vähän tilanteen mukaan. Onko nyt vielä kysyttävää?